Heti kun se tulee, ottaa saman tien kiinnittää käden. Kääntyy jo valmiiksi vähän pois. Näin. Kiinni. Täältä ylhäältä kiinni. Voi olla pään takaa, jos ei saa puvusta. Jalka eteen. Siltaa. Molemmilla käsillä kiinni. Irti. Näin. Ja ottaa hyvä ryhmä. Kaikki tietää tämän. Kerron vielä. Lähdetään tästä näin. Tuonne lähtee hakemaan kuristusta. Ja tohon noin. Jos haluatte nypätä mieluummin täältä näin kaverin nilkosta, niin nypätkää vähän, se on ihan ok kanssa. Tai sitten tekee ihan perusversio. Pieni silta. Jalka suoraksi. Ja tohon noin jalka sisäpuolelle näin. Eli tästä ei ole hirveästi hyötyä, jos nyt toinen tekee suoraan cross-päässä. Näin. Pääsee ilmatteeksi takas sivulle. Tää on hyvä treenata sillä, että sulkee sen tonne noin. Siis toinen yrittää tehdä cross-päässä, niin painaa sen jalan saman tien ulos. Toinen polvi hivusista. Ja näin. Okei, kerran vielä. Ihan peruspakeminen. Pieni silta. Käsi vastaa, nopsaa heittää polven tänne näin ylös, mutta sen jälkeen pakottaa toisen takas tänne näin. Eli ei vielä lähde siihen, että mun olisi pakko niinku hyökätä tästä positiosta, vaan tuo käden alas, kyynärpää näin, ja nyt suoristan täältä jalkoja ja tuun takas alas mounttiin. Tosta noin ajaa partaa alas ja kuristus. Okei? Toiselle puolelle, näin, käsi valmiina, tähän näin, nyt kyynärpää alas, suoristetaan tätä taaempaa jalkaa täältä näin ja painetaan kaveri takas alas. Käsi ja tonne noin jumiin. Tuolta. Ja mikä tahansa kuristus on, tykkääks tehdä peukalo sisällä, tykkääks ottaa rypystä kiinni. Joissain tapauksissa kun tää tässä välissä, niin tekee vaikka karate-iskun tohon noin vaan. Näin. Sillä saa jo aika voimakkaan kuristuksen aikaiseksi. Okei, käydään toi läpi. Tää oli counteri. Täältä näin. Esimerkiksi jos olisi tää täysin sama ote, että on pitänyt tällä tavalla. Silloin kaveri lähtee tekemään katkarapu tohon suuntaan. Näin. Muistaa tehdä tohon suuntaan, ette te tee väärään suuntaan. Eli jos sä kääntyisitkin tänne, jolloin aukaisee tän. Näin. Pieni juttu, mutta helposti unohtaa, että avaa se oman kauluksen toiselle. Varsinkin kun on väsynyt, toinen on ollut kauan mountissa, niin rupeaa tekemään hölmöä virheitä. Eli näin, ettei vaan ihan oikeaan maailmaan. Käännytään tähän ihan samaan. Ja nyt voitte valita, kumpaa teette. Tässä näin. Erona on nyt se, että ei lähdetä enää suoristaa tätä jalkaa, vaan nyt haluaa nimenomaan, että toinen pysyy kyljiltä. Joko avaa kauluksen, antaa sen tälle toiselle kädelle. Näin. Käsi pois. Käden alta. Tonne oman käden taakse. Pieni suoristus ja tohon noin ottaa kuristus. Okei. Osa tykkää tehdä bow and arrow kuristusta. Kiinni. Avaa jala. Lantio alas, tohon päälle, suoristus. Okei, kerran vielä. Samalle puolelle. Käännytään tähän. Avataan. Annetaan. Tonne. Kiinni. Avataan se jala. 1. Lantio alas. Käsi jumiin. Kuristus. Okei, tehdään toi vielä. Hyvää kristin läpi, niin silloin tuo alamountti on varmaan ihan tuttu. Mutta se mikä on yhteistä alla-olijoilla, kun se teki noin pakennukset tossa noin, se on yksi asia, mikä niinku kaikissa pakennuksissa oli sama. Ja se on se, että toisella on molemmat kädet vapaana. Joten kaikista niinku simppelein juttu, kun tulee mounttiin, niin pelaa heti yhden käden pois. Yksi käsi pois, niin tiedän, että okei, että nyt se ei ainakaan kahdella kädellä pysty tekemään katkarapua, se ei hirveän vahvaa siltaa pysty tekemään. Pystyy nyppään mun nilkaan, sillä siihen mä pystyn vaikuttamaan. Joten aloitetaan suoraan vähän kontrollia ja tehdään saman tien tästä näin yksi lopetus. Eli kun pääsee tänne näin mounttiin ja aloittaa sillä, että tuo oman käden tänne näin niskan taakse. Ja mä näytän tuolta, tää, jos saa tonne ihan kainaloon asti, nämä sormet,
ei välttämättä tarvitse ottaa kiinni mistään takista, vaan silleen, että sormen päät tosta noin eteenpäin on kaikki tuolla kaverin kainalossa näin. Niin tää on aika hyvä. Tää pitää jo sen käden silleen, että toinen saa sitä ihan kokonaan kyynärpäät kiinni tonne noin. Vedetään painoa tänne, koska tästä ei halua tehdä sitä, että lähtee nyt niinku smässäämään näin alas. Ja nyt mä ylivien kaiken mun painon tänne näin. Okei? Vaan viedään kaverin pää tonne alle. Ja lähdetään täältä näin liikkeelle. Ja yksi käsi on täällä näin oikein reilusti sivulla. Okei? Jalkojen käyttö unohtuu tässä myös helposti, koska nyt mä keskityn siihen, että mä haluan smässää ja olla ilkeä toiselle. Puristakaa reisiä yhteen. Näin. Okei? Polvet kaikki tiukkaa ja painetaan vielä lantioa alaspäin. Näin. Niin kovaa kuin pystyy. Eli tälleen, että nyt siinä pitäisi olla painoa aika hyvin. No, on päällä. Hyvä. Tullaan tähän näin, ja se mitä lähdetään tekemään, niin tuodaan toinen käsi. Totta kai ei kannata ikinä ehkä ihan suoraan hyökätä, varsinkin jos toinen riehuu paljon. Sitten antaa sen riehu, ja tää on niinku loistava positio siihen. Mä pakotan sen katseen koko ajan tänne näin. Mulla on käsi täällä. Antaa sen riehu. Näin. Okei? Tuntuu, että se on riehunut aikaa, mä tiedän, että mä pysyn tässä näin. Tuodaan oma käsi tänne näin, kaverikäden alle. Ja katsokaa, että se on kyynärpään yläpuolella. Näin. Jos se on silleen, että toisella olisi käsi jotenkin näin, mä pidän täältä alapuolelta. Nyt tossa on liikaa tilaa, toinen voi vetää kyynärpää takas kiinni. Näin. Nyt mä joudun resetoimaan, mä joudun aloittaa kaiken alusta taas. Okei? Kiinni, kiinni. Ja tohon noin. Ja lähdetään kävelemään. Ja tehkää silleen, että toinen pistää vähän se hanttiin tässä näin koko ajan. Ei täysillä, mutta silleen, että te onnistutte. Mutta vähän, että siinä on semmoista niinku realismia mukaan. Hyvä. Lähdetään kävelemään. Noin. Nyt se on siellä. Tuodaan oma pää tähän näin viereen. Käsi pois. Ja pää maahan. Ja se mitä tästä eteenpäin nyt täytyy tehdä, niin omalla päällä puskee ohimoa kiinni, kaveri ohimoa. Ja tää ei haittaa mitään, jos toisella käsi tossa noin. Tää ei puolusta tätä kuristusta. Näin, painetaan ohimo tänne näin kiinni. Huomioikaa, mä oon jo vetänyt kaverin painon tänne. Mä pusken vielä päällä lisää. Näin. Ja nyt aluksi niin tehkää vaikka yhdellä kädellä tää, niin opitte tätä kuristuksen hyvin. Polvi, näin. Astutaan, lasketaan ja tohon noin. Painoa päälle kuristus. Sitten kun se onnistuu yhdellä kädellä, niin tehdään sitten kahdella kädellä. Eli se kaikki tulee tuosta paineesta, ja ei tarvii käsillä niinku runttaa liikaa. Kainalosta hyvä ote. Näin. Kädellä. Aloitetaan vaikka silleen, että toisella on vielä käsi täällä jossain. Pää. Käsi pois. Autetaan. Venkuloidaan ohimo kiinni kaveri ohimoon. Vähän ylemmäs. Sääriluo. Askel. Askel. Ja nyt lasketaan vähän alas. Pusketaan vähän eteenpäin täältä näin. Saako pysyä? Sivukurstamaan. Niin täällä ennen kuin on lähdössä, näin, ja vaan tossa noin, että se on niinku, vähän niinku huonossa asennossa näin. Lasketaan tuolta, näin. Huomaatteko? Nyt mä rupean tuntemaan, nyt se ohimo on siinä kiinni kaveri ohimossa. Silloin se on kohdillaan. Näin. Eli tossa joutuu päällään vähän tolle tekee ikävää toiselle. Mut jos se käsi on tässä näin edessä, tuohon rakoon, näin. Ruvette venkuloimaan, kunnes aukeaa toi. Ja siihen oma ohimo kiinni. Sit se on siinä. Mä yleensä näytän ihmisille muutama erilaisen, semmosia mitä mä oon ite nähnyt, että ihmiset käyttää. Mä en tiedä, että sopiis muilut aina kaikille. Mutta tässä on näin, niin mä jätän sen käden näin päin sitten. Ja kun tulee tähän näin, niin mä tuon näin sen kiinni. Mutta tästä on versio, jotkut tykkää kääntää tän näin, jolloin se vääntää niskaa. Tuo luu painaa sinne. Osa tykkää ottaa tämmösen RC-otteen näin. Ja pitää tossa noin. Nämä on kaikki ihan ok, kunhan ei niinku mene siihen, että yrittää kuristaa sillä, että niinku kuristaa käsillä. Boksaas kaikki. Eli että se niinku kehon asento on se, mikä kuristaisi toisen. Mut tälleen itse käytän tätä, mä oon näin. Tuo käden
Näin. Peukalot kiinni. Tähän näin. Ja lasken tohon. No. Tää on mun mielestä niinku helpoin, sinne ei tarvii hirveästi vekslaa niinku mitään käsiä. Okei, kokeilkaa noin ja sit jos ei sovi. Tulkaa vaan lähemmäs. Nämä tekniikat tulee molemmat tältä puolelta nyt. Eli tässä te olette päässyt näin. Ja sit tuntuu, että ei saa velmoiltua sitä omaa ohimoa tonne noin kiinni millään. Näin. Ja sit sen lisäksi tulee semmonen fiilis, että, jos mä menen nyt sivulle, niin se ei tule onnistumaan, että mä vaan väsytän itteni siihen. Tähän on 2 hyvää tekniikkaa. Eli ensimmäisenä on tää. Toisen käden tähän lähelle ja ottaa kiinni tää. Ja tosta samasta raosta, mikä toinen on tehnyt, niin tuo sen oman käden näin läpi. Ja lähtee hyökkäämään Ezekielillä. Ja tämän voi lopettaa silleen, että teillä on kaverin käsi tässä välissä. Tai nostaa oman pään pois ja tuo sen tähän väliin näin. Ja tuolta noin lähtee kuristamaan toista. Okei? Eli tänne näin. Kiinni. Läpi. Ja viimeisenä, tää on muuten jännä juttu, mä näytän. Älkää liikaa luottako siihen, että mitä tällä kädellä tekee. Näin. Kun katsot, kun tää käsi on yleensä tämmöisessä koukussa, tää ranne, kun tekee Ezekieliä. Niin tekee sen kuristuksen näin, kun ootte tässä, niin suoristatte vaan tuon alemman ranteen. Näin. Tosta te saatte aika hyvän väännön sinne kuristukseen. Näin. Ja painaa sen vaan suoraksi. Näkeekö kaikki tuon? Okei. Ja toinen vaihtoehto tähän samaan hyökkäykseen on se, että tuo tän käden, tuntuu, että ei onnistu Ezekiel, niin lyö sen tohon. Näin. Läpi. Hitaasti. Toinen käsi pään alta pois. Ranteesta kiinni. Omasta ranteesta kiinni. Teillä on heti amerikaana tässä. Tää on ihan älyttömän tiukka, koska tää kulma on aika paha toiselle. Ja tuntuu, että Ezekiel ei ole tämän päivän juttu, ei onnistu vaikka kuinka velmuilee. Läpi. Käsi pois. Otteet kiinni näin. Se on heti tossa noin kiinni. Onko mitään rannan mukaan mahdollisuutta? Kyllä mä oon nähnyt, että osa on tehnyt semmosia, että kun kaveri ranne on tälleen, että puskee niinku sitä painoa tuohon noin päälle. Mä en oo ite ikinä onnistunut siinä. Mä en varmaan kokeilla. Joo, kyllä varmasti on mahdollista. Kokeilkaa toi Ezekiel ja amerikaana tosta ja siirrytään sitten käsilukkoihin. Veikkaan. Itse kanssa käsilukko niin tein aluksi niin pelkästään tälle puolelle, missä oli tää kaverin käsi niin hallinnassa, että kun on lähtenyt täältä, niin tein sitä pelkästään tänne, koska se on helppo tuoda, kun tää kaverin käsi on ylhäällä. Näin. Helppo liuuttaa tätä omaa polvea tänne näin. Ainoa mikä siinä muodostuu ongelmaksi sitten helposti on se, että niin kuin mä sanoin, että mitä kaveri tarvii, jotta se pystyy puolustamaan. Se tarvii 2 kättä tai että se pystyy nyppään nilkan. Ja silloin rupesi käymään välillä silleen, kun mä tulin tänne, niin koska tuolla ei ole kontrollia, niin sitten toinen näppäsi tämän nilkan, niin sitten rupesi tekemään sitä myös tälle puolelle, ja tää on toiminut nyt älyttömän hyvin. Eli lähtee ihan täysin sama kontrolli taas. Mahdollisimman syvältä vetää kaverin painoa tähän näin. Nojaa tänne reilusti ylöspäin näin. Ja nyt heti ensimmäisenä, kun lähtee, niin ampuu tän vastakkaisen puolen jalan polven näin. Tänne ylös kaverin painoa näin. Eli heti kun se on siellä ylhäällä, se on vähän kauempana. Että jos se olisi tossa ja kaveri nyppäisi, niin se olisi heti tuolla half-guardissa. Vaan heti tänne näin. Ja sen jälkeen lähden vetää vähän tälleen nää kaverin jalkaa kohti, jotta mun polvi pikkuhiljaa tulee tuolta noin kaverin käden alta. Näin. Eli se mitä tässä niin pikkuhiljaa laitetaan hakea on se, että saa tätä näin tuotu ylös. Täältä lähtee. Polvi ylös. Näin. Ja nyt vähän niinku laskee sitä painoa tolle puolelle. Näin. Huomaatte, että täällä ei ole enää niin paljon painoa. Jalka on edelleen täältä suht alhaalla.
Ei tarvitse pelätä, että toinen tuotanut nyt nyppää häkkään, niin kun silloin käsi tuolta noin kiinni. Enkä mä pelkään niinkään kattaa puun myöskään tästä näin. Ja tästä samasta leumoille tänne asti. Noin. Nyt oma kyynärpää ja polvi on kiinni toisissaan näin. Okei, eli tää Karin käsi, se on nyt kokonaan pois pelistä. Se enää hirveästi pysty sillä tekemään. Näin. Taas kävellään vähän ylös, kaverin vastakkaista kättä, jotta pystyy tuolta noin tuomaan oman jalan ylös näin. Okei, nyt tää kontrolli rupeaa olemaan aika pirun hyvä. Vähän näin. Nyt on tärkeää katsoa, ettei oma paino ole täällä alhaalla, vaan että toi takareisi on tossa keuhkon päällä. Näin. Nojataan jalkoja kohti. Tohon noin. Kyynärpää kiinni. Silloin heti käsilukko. Tai sit jos tykkää mieluummin tulla tänne alas. Tai sitten hakee ihan normaali käsilukon näin. Eli kerran vielä. Tulee mounttiin. Laskuvarjo-asento. Heti jompikumpi puoli kiinni. Näin. Saman tien kävelee vähän kaverin kättä pois. Näin. Hyvä. Nyt on aika hyvä. Polvi ylös. Nyt on kyynärpää ja polvi kiinni toisissaan. Suoristaa tän jalan. Eli nyt jos tälleen varpailla kävelee, niin se tunnet tossa ei tunnu hirveästi painoa, eikö niin? Näin. Mut kun mä pistän sen jalan suoraksi, tuon sen sieltä, niin se paino on koko ajan siinä. Avaan kättä. Ja nojaan tänne näin, missä mun jalka oli alun perin näin. Jalka yli. Siitä käsi. Okei. Kokeile. Näytä sitä sulle tuossa. Täällä näin. Niin nyt jos tässä ei ole niinku ollenkaan, että pidät vaan löysänä näin, niin toinen ei välttämättä tunne, että siinä on se vaara. Mä pidän se koko ajan tälleen näin. Tossa vaiheessa, koko ajan niin on semmoinen, että ei varmasti pääse irti sieltä. Nyt vielä toiselle puolelle, kun tehdään, ja siinä on se, niin kuin mä sanoin, että siinä on se nilkan nyppäysmahdollisuus. Ja siinä täytyy olla vaan itse tosi valppaana ja aika nopea. Mä näytän vielä, miten saadaan sekin sitten pois. Eli nyt tehdään tältä puolelta näin. Ja se, että miten tämä kaverin käden, kuinka ylös se nyt haluaisi kävellä, niin tuossa äskeisessä tuotiin se just tuosta hartialinjalta vähän ylemmäs. Nyt kun haluaa saada polven kiinni tänne korvaan, niin se on melkein sama kuin tuo ihan ensimmäinen. Eli ihan täältä näin, ja tuolta tälleen, saa tällä tavalla halattua, ikään kuin omat kädet yhteen. Näin. Okei, niin nyt polvi kiinni tänne näin, kaverin korvaan. Nyt tässä tää mahdollisuus, toinen nappaa tuolta noin kiinni. Sen takia tää käsi otetaan irti ja niputetaan se myös tänne, jotta molemmat kädet on ylhäällä. Sitten avataan ihan samalla tavalla ja tullaan tähän alas. Ja ite mä lopetan yleensä silleen, että mulla on nämä molemmat kädet. Mä vedän niitä molempia tänne itteeni kohti. Näin. Ja silloin ne on poissa pelistä. Ja toiselle puolelle. Tuot lähtee. Näin. Saa käsi yhteen. Polvi kiinni. Käsi pois. Ja tuolta noin kaverin käden alta. Kaivaa sen tänne mukaan. Ja kääntyy tähän näin. S-mount. Molemmat kädet mukana. Tähän. Ja käsille. Okei? Onnistuuko tuolla? Saanko kysyä? Joo. Menee ylös jommankumman tyylillä käsilukkoon ja sitten kun toinen harvemmin on paikoillaan ja antaa kaikki tehdä rauhassa. Niin se voi olla, että siinä lopussa ei saa sitä kättä, jos toisella pitää kiinni eri tavoilla. Miten nyt pitääkään kiinni? Joten aina pari juttua tähän loppuun, mistä se olette. Kun tulee tänne näin, niin tästä kohdasta yleensä toinen rupeaa huomaamaan, että okei, nyt ei ole enää hirveästi mitä tehdä, koska molemmat kädet rupeaa tulemaan nippuun.
Ja nyt voitte ihan vapaasti brainstormata, että minkälaisia otteita toinen saattaisi ottaa. Mutta katsotaan mitä tapahtuu. Mä tuun vaikka vähän näin. Tää on aika normaali, että käy näin. Toinen laittaa kädet tällä tavalla ristiin. Okei? Tässä on 2 juttua, mitkä toimii heti. Ensimmäinen on tosta noin. Painaa alas, kyynärpää. Ja se on heti Amerikaanassa tää näin. Okei? Toinen, ja tässä mä tykkään tosi paljon, on se, että mä haen tämän kaverin käden tuolta noin kiinni. Okei? Ja mä nappaan kiinni tästä kauemmasta. Nyt mä käännän toisen polven. Mä käännyn tänne toiselle polvelle, tähän S-mountiin. Nyt kun mä oon tänne kääntynyt, niin silloinhan tää käsi on päällimmäisenä. Eiks niin? Ei tarvii muuta kuin vetää, niin se on suoraan käsilukossa. Eli tähän puolustukseen, missä toisella on näin, niin lähtee joko tohon noin, Amerikaana, tai tuolta noin rantealta ja kiinni tästä kädestä. Toinen polvi alas, nojaa ja tossa noin käsilukko. Kokeilkaa tota, miltä toi tuntuu. Niin se ei tarkoita sitä, että nyt esimerkiksi jos on mountissa, se tuntuu, että se paine ei pysy siinä, mikä ei toimi. Se ei tarkoita sitä, että täytyy aina hyppää pois mountista, lopettaa kaikki, mutta pitää aina aloittaa takas alusta. Eli esimerkiksi sanotaan, että käännetään vaikka tänne päin. Mä oon täällä näin. Mä yritän tulla ylös. Näin. Sitten tuntuu, että kaveri saa käden takas tänne alas näin. Tai jotain. Mä voin saman tien patikkaa tänne. Ja aloittaa uudestaan. Näin. Näin. Kun toinen lähtee hakemaan noita pakenemisia, niin mä itse oikeastaan käytän vaan noita, mitä tuossa alussa oli. Toinen siltaa, polvi ylös. Toinen tekee katkaran polvi ylös. Niin kuin ei yleensä sen kummallisempi. Mutta sitten tuohon nyppäämiseen, niin siihen tulee käytettyä muutama eri asiaa. Yksi on tää, toinen nyppää täältä. Kääntää sen heti tohon noin polvi vatsan päälle. Nyt vaihtaa ja tulee takas tänne. Saa suoraan käveltyä tänne ylös. Näin. Eli tää on aika hyvä tämmönen, kun toinen nyppää, niin astuu sen näin. Tai jos tykkää noista sivusidonta hyökkäyksistä, toinen tulee tähän jalka yli ja lähtee tulee tänne 69. Tällaiset kimurat. Massimo Illallinen ja Massimo Aamiainen ja Kimulla on kaikki täällä. Mikä on Massimo Aamiainen, se on salainen tekniikka. Mä voin näyttää sieltä. Tulee boonuksia ja haluat. Mennään ihan aiheen vierestä. Ja mitä? Tää lähtee sivusidonta. Ja tälle, että katsoo tuolla kyynärpää on ilmassa, eli saa kaverin vähän tälleen näin kyljiltään. Ihan mistä ikinä sen tuokaa, niin tää ote tulee ensimmäisenä. Näin. Kyynärpää alas maahan. Avataan takki. Voisi näyttää vielä. Joo, toi on Massimo Aamiainen. Voit sä näyttää vielä? Täältä. Pakittaa. Tos noin. Tää on ihan älyttömän tiukka kuristus. Tos voi tietysti tehdä silleen, jos on ilkeä, että potkaisee täysin tuon suoraan. Tolleen pikkuhiljaa antaa painetta, niin se on ihan kiva. Saaks kokeilla? Kokeilkaa vaan.